Aipasta suorittimen simulaatio-operaatio vahvistinta käyttäen. Lähtökohtana kääntävä vahvistin. Ja sitten siihen lisätään tämän takaisinkytkentävastuksen rinnalle kondensaattori. Jos laitetaan... Lähdetäänpä siitä liikkeelle, eli mistä me löydät tänne op-amps. Op-amps on tuolla. Ja nyt se on LT107. Vastaa sitä meidän luennolla olevaa. Mä siis tarvii käyttöjännitteet toimijakseen. Plus minus käyttöjännitteet, eli meidän täytyy laittaa sille ne käyttöjännitteet, se ei siis toimi ilman niitä. Eli me tarvitaan siihen ensin kaksi kappaletta jännitelähteitä. Plus ja miinus, ja sitten nämä on nämä käyttämättömät lähdöt on mahdotettava. Huomatkaa, että tähän enää eteen ei tule miinusmerkkiä, jos se tuolla on jo kerran se miinus. Sitten laitetaan parit kappaleet vastuksia. Signaaligeneraattori. Tuo menee miinusnapaan. Täällä meillä on. Huomatkaa nyt, että tässä ei ole solmupistettä. Tietenkään nyt tämä miinus ei ole kytketty tuohon. Tässä muuttuu, täytyy mahdottaa nyt tuon plus-tulo. Annan 3 kiloohmia. 6 kiloohmia. Mitä muuta? In. Tuolta pisteestä meillä on.
kondensaattori, mitä me oltiin tekemässä tähän, niin puuttuu tuo. Paljonko sille pitää olla kapasitanssi? No siinä on se kaava. Meillä on tuo 6 kHz halutaan rajataajuudeksi. Sillä tuota 3000 ja on vastus. Silloin se on 54, 53 paradia. Olkaa tarkkana noiden solmupisteiden kanssa, eli siellä ei saa ylimääräisiä solmuja olla. Nämä on ne plus-minus käyttöjännitteet siitä sinisestä IDL-boksista käytännössä. Mitä sieltä pitää mitata? 50 Hz 10 kHz. Eli AC amplitude 200 millivolttia eli 0,2. Ja simulate edit simulation command AC analysis. Tämä on nyt vaikka decade välillä. Näin 50. Siis 100 ja start frequency 50 ja men 10 kiloon. Juoksemaan pieni. In ja tuolta vaihdetaan asteikko lineaariseksi 200 millivolttia ja tuolla outti 600 millivolttia. Eli tällä pienillä taajuuksilla vahvistaa kertoimilla 3, niin kuin pitikin, kääntävällä vahvistamilla vahvistus on näiden kahden vastuksen suhde. Ja nyt ilman tuota kondensaattoria se myös pysyisi täällä. Mutta nyt kun siinä on tuo kondensaattori, niin alkaa rajoittaa sitten tuota ulostulojännitettä. Mennään isompiin taajuuksiin. Ja nyt jos halutaan tutkia, millä kohtaa meillä nyt on se 3 dB raja. Tämä siis ei näytä nyt, no absoluuttiarvot ei ole siinä oikein, mutta tuota, täällä se on 4 ja miinus 4,4 desibeliä tuo magnituri, niin sillä se on miinus 7,4, missä on se voimitunut kohdassa. Eli aika lailla noin kilohertsin kohdalla on meillä se miinus 3 dB rajataajuus. Eli se on tämä lähtevä signaali, out, on vaimentunut 3 dB tästä alkutilanteesta. Tämä desibeliasteikko tässä on jostakin syystä väärin, siis nuo absoluuttiarvot on väärin. Mutta sama kohta siis nyt lineaarisella asteikolla se näyttää nämä arvot oikein, eli jos tuolla tuo 600 millivolttia, se on sitten vaimentunut kertoimella 1/4 juuri 2, joka on tuolla noin 420. Siinä on se joka tapauksessa miinus 3 dB raja on tuossa noin kilohertsin kohdalla riippumatta siitä mitä asteikkoa me käytetään.